kuulijat, mä saatan teille terveisiä inkeroisen rahval. Mä oon jo 2 vuotta suomalais-ugrilaisen maailman kongressilta Vengrias. Tämä on pieni väli, ja meillä on tehty paljon, koska inkeroisen väkeä aina on vähempi. Nyt inkeroisia ei ole rohkeampi 250 henkeä. Niin kuin joka kansalla, meillä on paljon murhei, no myy proovaamaan voittaa neitä. Sen verran myy saama arvoa, jotkut emme tee nyt, siis eilen hoita huomen mitäkin. Meillä olla terävät murheet, ja ensimmäiseksi se on monin kansoin murhe, kansa ja zavodat. Neitä tehdään meidän maal, ja niin kovast rankka läätä ihmisinkä, ket eivät tiedä daali eivät taho tiitä inkeroisista, ja löytää yhteinen näkyminen on rankka. Joka vuosi on vähempi ihmisiä, ket läätä omal kielellä. Nyt ei kuulu inkeroisen lääkimistä kyylin ulitsoil. Ja miten nyt voimme tehdä? Meil olla inkeroisen kielen opitunnit Vistinan kylästä Petteris. Monet hävitettää oman kansan muistoa. Sen verran Petterin maal on kansan liikuva koulu. Lektiat kulttuurasta ja historiasta ja painetamma kirjoi. Monet eivät tiedä jo omia tapoja, siis meidän museis Vistinas ja Narusis tekevät suurt työtä. Ja Petterin maal on liikuva musei. Ommella kansan vaattei ja tehdä itsen töitä. Myy teemme diskoja inkeroisen lauluinka. Jo on tehty uusi etnodesign-projekti nykyisestä inkeroisen kulttuurasta ja uudet kansan vaatteet, kootirissat, ehtet ja lapsen lellut tullat meidän kotisse. Myy sama arvoa, jot nuoriso voi kasvaa ilman muistoa ja tietoja omasta rahvasta. Siis on tehty uusi lapsen programma, Nukke teatteri Kagrakaru, mikä näyttää omia spektakleja Petterin maan kyllis. On kirjoitettu kirja inkeroisen nukesta. My teemme Petterin Suome-Ugrin rahvan ensimmäisen filman studion Koukkujoukko. Jo on tehty multfilmi inkeroisen kulttuurasta ja historiasta. A yhden kuun takaisin teimme ensimmäisen multfilman inkeroisen kielellä. Tuleval lennöt uudet multfilmat ja lyhyet filmat. Meil kiire joka 20 inkeroisesta tulla kinoartistaks. A oktobrikuus lenno valmis kielen ja kulttuuran oppikirja lapsia vart. Saab koko aika läätä, kun meillä on kehno ja kui kaikon rankka. A saab oppia monnikai sanoi ja sanoa omille lapsille hyvä päivä. Saab ottaa niiglan kätteen ja ommella hyvät inkeroisen vaatteet. Mikä on posti hävinnyt, saab tehdä oman elon osaks. Lähtemme sitä jo tänä päivänä.